Tervetuloa täällä Summer Assembly 2018 messukeskuksessa. Meillä on täällä Pekka Pehu Aakko ja Telian Raakel Aaltonen. Millainen fiilis tällä hetkellä tapahtumassa on ollut? Tähän mennessä ollaan menty jo kolmisen päivää, lauantai on pääpäivä totta kai aina. Mutta mitä on tulemassa ja mitä on muuten mennyt tapahtumaan? No, mun mielestä hyvin. Tää on niinku fantastista. Tää on isoin assy ever jälleen kerran taas. Ollaan kasvettu koko ajan. Mun mielestä täällä on hyvä pössis. Jengi on iloisella fiiliksellä. Palaute on hyvää. En mä niinku voi valittaa oikeastaan mistään, paitsi tästä kuumuudesta. No siis assut on ollut mun lempitapahtuma aina, että nyt tällä tuntuu vaan, että on enemmän kaikkea. Että samat siistit tyypit, mä otan elefanttimarssia ja mitä kaikkea muuta tuossa nyt illan mittaan tulossa, mutta on ollut siis älyttömän kiva tapahtuma. Assut ei kyllä, ne ei petä koskaan. Onko se elefanttimarssi niinku tulossa vasta vai? Mä en ole niinku yhtään seurannut, että onko se niinku tapahtunut jo vai miten se on? Ai se sieltä on tulee sitten. No, mä toivon, että joku sen tekee, koska muuten mä oon niin super pettynyt. Niinpä. Mä en ole niinku itse elefanttimarssin asiantuntija, mutta... Ehkä me voidaan aloittaa sitä jälkeen, mennään tuonne. Pidän sun niinku olkapäästä kiinni ja ruvetaan laulamaan. Hei, kuulostaa hyvältä, että kannattaa lähteä aloittamaan. Hei, mikä on lähtenyt tähän Telia ja Assemblyn tiiviseen yhteistyöhön? Mikä tähän johti ja mikä tämän niinku ajatuksen takana on? Mulle, että siinä on, se on aika monimutkainen prosessi tietyllä tavalla. Että me oli molemmilla sama tahtotila e-sportin ja yleensä tämän digitaalisen kulttuurin suhteen, että haluttiin tehdä sitä Suomessa enemmän, isommin, kauniimmin. Ja pitkien keskustelujen jälkeen me sitten todettiin, että meillä on itse samanlaiset halut, samanlaiset intohimot siitä asiasta ja me nähdään se maailma samalla tavalla. Ja sen takia oli niin kuin aika luontainen asia sitten Telian hypätä tähän mukaan, tähän hommaan ja päästään tekemään isoja asioita paljon makeammin, nopeammin, isommin, kauniimmin, siistimmin, makeammin, kaikkea tätä. Ja Teliahan tietysti niin kun ajatus oli, että lähdetään tekemään e-sportsia ja pelaamista kunnolla. Ja siinä kohtaa, kun miettii, että mitä toimijoita Suomesta löytyy valmiiksi, niin ihan turha ruveta sillä lailla keksiä sitä pyörää uudestaan. Että täällä on niin kun upea tapahtuma valmiina, upeat vapaaehtoiset. Niin kuin Pehu sanoikin, että tästä pystytään rakentamaan mahtavampia juttuja, kun yhdistetään kaksi hyvää toimijaa, toiselle häälytön rautainen asiantuntemus ja niin kokemus tästä ja meillä tietysti iso nälkä tehdä juttuja pelaamisen ja e-sportsin saralla. Okei, hienoa. Hei, viimeisimpänä kysymyksenä mä haluaisin kysyä teiltä, että mitä Assembly ja Telia haluaa toivottaa kävijöille ja totta kai tietenkin kaikille Assembly-seuraajille? Mä haluaisin toivottaa hyviä partuja, paljon onnistumisia, hyvää fiilistä, jaksamista ja sitä, että tästä jää positiivinen niin kuin ajatus tuonne takaraivoa ja sitten tullaan ensi vuonna uudestaan. No mä haluaisin niinku kiittää kaikkia, miten hyvin meidät on otettu vastaan. Et me ollaan tämmöisen vähän uusi täällä ja niinku haetaan sitä, että miten jutut tehdään hyvin, mutta kaikki on jeesunut meitä tosi paljon ja saatu hyvää palautetta. Me ollaan siitä tosi otettuja. Ja toinen juttu on sitten se, että hei, mä haluaisin sanoa, että te olette Assembly. Niinku ilman teitä ei olisi yhtään mitään. Että todellakin, jos ette ole vielä moikannut meitä ja tää tulee ulos sitten joskus kun assut on loppu, niin ensi assyillä tulkaa juttelemaan meidän kanssa. Me halutaan tutustua ja tietää aivan kaikki tästä tapahtumasta ja skeneestä, mitä voi löytää. Tää oli eka veto. There's gonna be more. Siinä kuulitte. Ja hei, vielä kerran kiitos Pehu ja Raakel tästä haastattelusta.